Hello, today on Parisana, we welcome an artist whose work moves beautifully between body, language, and community. She's a doctor of philosophy, a dance researcher, performer, craft activist, and now a poet. So let's welcome together Hanna Vatainen. Thank So you Hanna for Vatainen, inviting how are me. you? I'm fine, thank How you. was your day? Mun päivä on ollut tosi jännittävä tähän mennessä. Mä oon valmistautunut tänne tulemiseen. Mä en todellakaan arkena ehosta. Mutta tänään mä meikkasin itseni, koska mä haluan näyttää kivalta podcastissa. Ja tuolla oli tosi kova tuuli. Ja koko matkan, kun mä kävelin tänne kauppatorilta, niin mun vasemmasta silmästä valui vesi. Ja nyt se on ihan punainen ja mä luulen, että mä sain jonkun allergisen reaktion tästä ripsiväristä. Mutta ei se mitään. Kiva olla täällä. Ja kiva saada puhua omista töistään. Se näyttää hyvältä. Joo. Kaikki oikein. Yes. Joo. Mutta mä haluan esitellä, että mitä mulla on päällä tänään. Koska mun kirja, joka on nimeltään Ompelijan kirja, niin siinä on... Voitko kertoa? Yeah, it's a dressmaker's book. Joo. Eli se on mä aloitin sen kirjoittamisen siis, kun mä ryhdyin opiskelemaan vaatetusalaa Rasekossa. Ja mä aloin pitää sellaista blogia, johon mä rupesin kirjoittaa niistä mun harjoitusompelutöistä. Joo. Ja tää oli siis 10 vuotta sitten. Ja siitä lähti se kirjoitusprosessi käyntiin. Eli se kirja kertoo ompelemisesta, vaatteista, taidekäsityöstä, yhteisötaiteesta ja niin kuin, omassa ompelimossa työskentelemisestä. Ja koska mulla on tämä tanssintutkijan tausta, niin jotenkin mä näen tanssia sellaisissakin paikoissa, missä sitä ei ole. Ja mun mielestä niin kun ompeleminen, vaatteen valmistaminen, niin siinä on hirveän paljon sellaisia työvaiheita, jotka muistuttaa tanssia itse asiassa. Ja se, miten mä liikun mun ompelimossa niin kuin sovitusnukelta suoraan ommelkoneelle ja sieltä leikkuupöydälle ja sitten saumurin luo ja taas ehkä niin kuin takaisin peilin eteen nuken luo, niin siinä on jotain tosi tanssillista. Ja olisi kiinnostavaa joskus vaikka laittaa kamera sinne huoneen nurkkaan kuvaamaan, että millaisia liikkeitä siihen vaatteen tekemiseen itse asiassa kuuluu. Ja sitten kun sovitetaan asiakkaan päälle, niin sä joudut olemaan siellä lattialla polvillas ja mittaamaan ja laittamaan nuppineuloja. Ja se on tosi fyysistä työtä myös. Ja niin kuin raskaiden kankaiden liikuttaminen ja ompeleminen voi olla tosi raskasta, mutta se on kuitenkin niin kuin mielenkiintoista, jos vertaa, että millaista kirjoittamistyö on. Koska kirjoittamistyö on pelkkää istumista, tuolin ja pöydän välissä istumista. Ja se on niin kuin yksi syy siihen, miksi mä oon siirtynyt akateemiselta alalta taidekentälle, koska mä en enää halunnut pelkästään istua tietokoneen ääressä. Mutta jos mä niin kuin esittelen vielä itteni kertomalla, että mitä mulla on päällä tänään, koska niin kuin vaatteisiin liittyy toisia ihmisiä ja me voidaan niin kuin sen mukaan, mitä me puetaan päällemme, niin me voidaan olla yhteydessä niihin ihmisiin, jotka kuuluu meidän elämään. Mulla on esimerkiksi nyt tässä jalassa farkut, jotka mä oon saanut mun ystävältä Sanna Halmeelta. Ja Sanna Halme on siis taidemaalari, joka toimi eräänlaisena kustannustoimittajana tälle mun ompelijan kirjalle. Eli kun mä olen siis tehnyt omakustanteena tämän teoksen,
mulla ei ole ollut sitä luksusta, että mulla olisi ollut niin kuin kustannustoimittaja työstämässä sitä kirjaa mun kanssa. Niin sitten kun se alkoi olla aika pitkällä se kirja, niin mä satuin kysymään mun ystävältäni Sanna Halmelta, että haluaisiko hän lukea sen. Ja hän sanoi, että hän todellakin haluaa. Ja hän on erittäin paljon lukenut suomalaista kaunokirjallisuutta. Että hän niin kuin tietää, hän lukee aina uusimmat kirjat. Ja hän niin kuin tietää, että mitä Suomessa tällä hetkellä julkaistaan, mitä eri kustantajilta tulee. Ja hän teki ihan mahtavaa työtä siinä editoinnissa. Hän heti näki, mitkä runot ei kuulu sinne kirjaan. Hän sanoi pois. Ja tämä jää ja tästä puolet ja tee uusi loppu tähän ja säilytä tämä. Ja oli erittäin tärkeää saada mulle tietää, mikä runo oli hyvä. Koska mä en näe sitä itse. Mä en näe mun omista runoista, että mikä on onnistunut runo ja mikä ei. Se on aika erikoista, että ei niinku tunnista hyvää runoa. Mutta silloin kun toinen ihminen auttaa siinä, niin sekin kyky kehittyy. Eli mulla on Sannan vanhat housut. Sitten mulla on täällä alla, leggingsit, jotka päällä mä olin eilen vetämässä lasten sampatuntia. Mä vedän siis Masambista ja mä ohjaan lasten sampatunteja Sampa Kariokalla. Ja tänä iltana mä menen näissä housuissa tekniikkatunnille. Sitten mulla on tämmöinen pitkähihainen paita, jonka mun esikoinen, tällä hetkellä 17-vuotias Tyyne, on ostanut koulunsa kirppikseltä juhlapaidaksi jonnekin koulun päättäjäisiin. Sitten mulla on täällä liivi. Tää on ihana. Tää on siis mun isoäidin äidin liivi. Eli tää on niin vanha. Tää on jostain 50-60-luvulta. Joo. Ja siis tämmönen siis kauniisti neulottu liivi, niin tämähän on ikuinen. Tää menee sukupolvelta toiselle. Siis tää on nyt jo mennyt 3 sukupolvea eteenpäin tää liivi käytössä. Tää on ollut mun mummilla, mun äidillä ja nyt se on mulla. Ja tää on uusi. Ihan kuin tätä ei olisi käytetty ollenkaan. Ja tää oli yksi mun äidin lempivaatteista. No, sitten mulla on tämmönen villatakki, joka on ihanan pehmeä, joka on mun mun Kuopuksen Tuulikin löytö Kirpputorilta. Halusin sen, koska se on niin pehmeä. Ja ihana halusin, että Tuulikkikin on mun kanssa täällä haastattelussa tänään. Ja sitten mulla on päässä tämmönen pipo, josta mä oon kirjoittanut runon sinne ompelijan kirjaan. Eli tää on tehty feministisestä teepaidasta. Ja mä oon painanut tähän autonrenkaan jäljet ja ommellut sen pipoksi sitten sen kankaan. Ja mä voin vaikka lukea sen runon. Aloitan ompelemalla housut. Kirjan niihin uurteet, joita voi katsella sormilla. Kirjan nyrkkiin puristuneen irrotettavan käden. Riisun ja puen. Riisun ja puen. Osa meistä uskoo käsitteisiin, osa improvisaation periaatteisiin, osa puvun peruskaavaan. Puran ja puen. Puran ja puen. Nukka kulkee ylös. Uhma kulkee ulos. Lämpö kulkee sisään. Ilo kulkee kohti maata. Housut osaavat yhdistää liikkeet. Itse ratkean yrittäessäni samaa. Tunnit ovat kovia ja pehmeitä. Mikä on craft activism?
No, me voidaan Mik- puhua, me voidaan, Muka- koska- ne kaksi sanaa voidaan yhdistää sanaksi craftivism. Mm. Eli ne on niin kuin se crafts ja activism, ne yhdistyy siinä craftivismissa tai käsityöaktivismissa. Suomeksi se on kauhean tämmöinen pitkä sana, käsityöaktivismi, mutta se tarkoittaa sitä, että tehdään kantaa-ottavia käsitöitä. Ja tehdään käsitöitä, jotka haluaa puuttua johonkin asiaan ja jotka tekee näkyväksi jonkun ongelman. Ja mulla on ollut tämmöinen käsityöaktivismiryhmä Turun Valkonauhan pyörittämässä Kaikkien naisten talossa ja jo useita vuosia. Ja me ollaan siellä tehty muun muassa seinävaatteita, jotka on ollut tällaisia kantaa-ottavia teoksia. Meillä on ollut tuossa Jokirannan Lehmuksissa Knit and Tag-tapahtumissa, joka on sellainen Neule-graffiti-tapahtuma, joka toinen vuosi on järjestetty, niin meillä on ollut nyt viime vuosina niin aina ollaan oltu mukana siellä. Ja nyt kun se järjestettiin hiukan pienemmässä niin mittakaavassa viime keväänä, niin me osallistuttiin Palestiina-aiheisella teoksella. Me otettiin 2 puuta ja sitten me opeteltiin kirjomaan tätä palestiinalaista kirjontaa. Monet teki ihan ensimmäistä kertaa tämmöistä niin kuin tietyn tekniikan mukaista kirjontaa. Ja sitten me ommeltiin sinne vesimelonikuvioita ja käytettiin näitä Palestiina-värejä. Ja siitä tuli tosi hieno. Ja sitten kun me ripustettiin se teos tonne Jokirantaan, niin musta oli ihana nähdä, miten heti kun mä olin mennyt siitä vähän sivummalle, niin mä näin, miten ihmiset tuli siihen ja katsoi ja näytti niin kuin kiinnostuneelta, koska ne tunnisti sen, mistä se teos puhuu. Ja se oli heti, niin kuin sen näki, miten se oli tärkeä jopa niille ohikulkijoille, jotka meni siitä ohi. Että he näki, että Turussakin joku ottaa kantaa ja niin kuin tietää, mitä Palestiinassa tapahtuu ja pitää sitä asiaa esillä. Niin se tuntuu olevan niin kuin ohikulkijoille tärkeää, että se puhui jostain aiheesta, jonka ihmiset tunnisti ja joka huolestutti heitä. Hanna, onko tanssi ollut sinulle aina tärkeän kieli vai tuliko tutkimus ensin? Tanssi ja tutkimus on ollut kulkenut käsi kädessä. Ne on alkanut kiinnostaa mua suunnilleen yhtä aikaa. Mutta jo kauan ennen, kun mä opin tieteellisen kirjoittamisen, niin mä olen kirjoittanut runoja. Eli mä olen kirjoittanut jo pienenä lapsena. Heti kun mä oon oppinut kirjoittamaan, niin mä olen kirjoittanut runoja. Mulla on luettu paljon runoja, kun mä oon ollut lapsi. Ja mä muistan, että alakouluikäisenä mä oon kirjoittanut mun runovihkoon jo ensimmäiset runot käsiin. Mä en löydä sitä vihkoa enää mistään. Mutta mä muistan, että mun ensimmäiset runot on ollut luontorunoja. Mä oon ollut kävelyllä metsässä ja mä oon sen jälkeen kokenut tarpeelliseksi laittaa sen tunnelman runoksi, mikä mulla on tullut, kun mä oon ollut metsässä liikkumassa. Mutta sitten niin kuin mun matka tähän niin kuin runojen julkaisemiseen kirjamuodossa, niin se matka on ollut todella pitkä. Että nyt mä oon 53-vuotias ja nyt vasta multa ilmestyy esikoisrunokokoelma, vaikka se runous on kulkenut mun elämässä koko ajan mukana. Eli silloin kun tosiaan mä mainitsin jo siitä, että mä aloin pitää runoblogia silloin kun mä aloitin vaatetusalan opinnot, niin silloin mä rupesin keräämään sinne vähän niin kuin päiväkirjamaisesti tekstejä niistä
vaatteista, joita mä korjasin ja ompelin. Ja sen ompelijan kirjan niin kun ensimmäiset runot on ihan niin, ne on kaikki niitä mun oppilastöitä sieltä Rasekosta. Mun ensimmäiset housut, mun ensimmäinen hame, mun ensimmäinen tunika, minkä mä ompelin. Ja sitten mä ompelin takin ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja mä oon kirjoittanut niistä kaikista runot sinne kirjaan. Mutta sitten nyt kun viime vuonna, kun mä tajusin, että mun blogi täyttää 10 vuotta, niin sitten mä ajattelin, että nyt alkaa olla aika päättää tämä blogi, sulkea tämä. Ja mä ajattelin, että nyt mä teen näistä runoista kirjoja. Ja kun niitä oli siellä yli 600 niitä tekstejä siellä mun blogissa, niin mä ajattelin, että no mä saan näistä ainakin 3 kokoelmaa, ehkä 4. Ja nyt tuli ompelijan kirja. Myöhemmin tänä keväänä mä julkaisen tanssijan kirjan, jossa on tanssirunoja Lontoosta, Tokiosta, Roomasta, Turusta, Joensuusta, Helsingistä. Eli se on semmoinen kokoelma, jossa mä matkustan eri kaupungeissa tanssimassa. Ja sitten syksyllä tulee vielä runoilijan kirja, jossa mä kerron kirjoittamisesta. Mutta eli siis tutkiminen ja tanssiminen kytkeytyy sillä tavalla yhteen mun uralla, että silloin kun mä olin aloittamassa mun väitöskirjan kirjoittamista 1990-luvun lopussa, niin mä halusin tutkia jollain tavalla musiikkia ja vammaisuutta. Ja mulla oli jo tutkimussuunnitelma, joka liittyi taidemusiikkiin ja vammaisuuteen, mutta sitten mä sattumalta menin haastattelemaan naista, joka harrasti pyörätuolikilpatanssia. Hänen nimensä oli Maija Ylinen ja hän asui silloin Turussa. Ja hän oli mukana sellaisessa Turun erityisliikunta-nimisessä yhdistyksessä. Ja se kaikki, mitä Maija kertoi siitä pyörätuolikilpatanssiharrastuksesta, niin oli niin kiinnostavaa, että mä niin kuin siltä istumalta päätin ryhtyä tanssin tutkijaksi. Ja mulla ei ollut mitään tanssiharrastustaustaa, ei mitään. Mä olin aina harrastanut musiikkia. Mä olin aina soittanut ja laulanut, mutta tanssinut mä en ollut ikinä. Onko tanssi kaikille? Juu, tanssi, siis silloin mä opin sen, mä näin sitten ensimmäisen kerran pyörätuolitanssia. Mä menin sinne harjoituksiin havainnoimaan tanssijoita, pareja. Mä näin sitä kompimuotoista pyörätuolikilpatanssia, missä tanssii kävelevä ja pyörätuoleja käyttävä pari. Ja sitten mä menin seuratanssitunneille itse, jossa mulla oli pyörätuolia käyttävä pari. Mä en ollut tiennyt siitä tanssimuodosta juuri mitään. Mutta sitten mä aloin haastattelemaan Maijaa. Mä tein haastatteluja myös hänen opettajansa ja hänen tanssiparinsa kanssa ja muutamien hänen muiden tanssikavereiden kanssa. Ja siitä kehkeytyi sitten koko mun väitöstutkimus. Eli se käsitteli vammaisen naistanssien ruumiillisuutta pyörätuolikilpatanssissa ja sitä, miten ruumis esitetään sukupuolisena ja vammaisena. Eli mua kiinnosti ruumiillisuudessa erityisesti se sukupuolen ja vammaisuuden esitys. Mutta sitten kun mä rupesin tutkimaan liikeimprovisaatiota, tämmöistä niin kuin yhteisötanssia Turussa, niin sitten mä otin tosi monenlaisia rooleja siinä ryhmässä, mitä mä tutkin. Eli mä ohjasin, mä tanssin, mä organisoin, mä koordinoin,
mä tuotin ja tutkin. Eli mulla oli niin kuin monta roolia ja mä olin monta vuotta mukana todella intensiivisesti turkulaisen tällaisen yhteisötanssiryhmän toiminnassa, jonka nimi on Taikatanssi ja joka on edelleen olemassa ja jota mun puoliso tällä hetkellä ohjaa. Hän on Danceability-tanssin ohjaaja Antti Virta, niin hän niin kuin ohjaa sitä ryhmää tällä hetkellä ja mä käyn siellä ainoastaan pari kertaa vuodessa ohjaamassa sampatunnin ja sitten ehkä osallistumassa jonkun, jos sinne tulee vieraileva opettaja, niin mä haluan silloin ehdottomasti osallistua. Että nyt viimeksi meillä oli Evgeni Kostjukov vierailemassa siellä ja mä halusin olla siellä tunnilla mukana. Mutta sitten niin kun, sitten sen tanssin tutkimisen jälkeen niin tanssi on jäänyt, vaikka mä oon niin kuin siirtynyt tieteen kentältä enemmän taiteen kentälle, niin siis tanssista on tullut tosi tärkeää. Eli mä sambaan, mä oon mukana siinä sambatoiminnassa ja sitten nyt tänä keväänä mä oon aloittanut Bollywood-tanssin harrastamisen eli intialaisen tanssin. Rakenteiden lukeminen on niiden pukemista. Mies istuu ilman paitaa peilin eteen ja sulkee silmät. Nostan kankaan langan suunnassa keskelle karvatonta rintaa. Kuljen ylhäältä alas ja alhaalta ylös, neulat hauiksessa, kynä suussa ja sakset sormissa. Ja mies istuu tatuoinnit liikkumattomina niin kauan, että häntä huimaa. Näkee lopulta itsensä peilistä puettuna. Ja lattia on täynnä valkoisia suikaleita ja paidan täynnä neuloja. Sormeni tutisevat ompelijan kiipeilyseinän jälkeen. Autan miestä riisumaan esityksen. What is the biggest misconception about disabled artists? No, siis, Mikä on suurin vääryys? Joo. Vammaiset taiteilijat kohtaa monenlaisia ennakkoluuloja. Ehkä yksi niistä vahvimmista on se, että vammaisuus on heille jonkinlainen henkilökohtainen tragedia, mitä se ei todellakaan ole monille vammaisille ihmisille. Ja sitten toinen käsitys, mihin saattaa törmätä usein, niin on tämä, että vammaiset taiteilijat haluaisivat käsitellä vain vammaisuutta omassa taiteessaan. Että monesti puhutaan esimerkiksi semmoisella käsitteellä kuin vammaistaide. Ja jää vähän epäselväksi, että mitä sitä mahtaa tarkoittaa, onko se vammaisten tekemää taidetta vai onko se kenen tahansa tekemää vammaisuutta käsittelevää taidetta. Mutta siis, jos se on vammaisuutta käsittelevää taidetta, niin sitten on turha puhua vammaistaiteesta silloin, kun tekijänä on vammainen, jos ei se taide millään tavalla käsittele vammaisuutta. Silloin ehkä vammaistaide ei ole oikea nimitys. Mutta siis vammaistaiteilijat haluaa käsitellä ihan mitä tahansa asioita. Voi olla, että vammainen taiteilija haluaa ottaa kantaa johonkin ihan muuhun kuin vammaisten sortoon. Mutta se saattaa olla yksi juonne siellä. Esimerkiksi Ompelijan kirjassa vammaisuus on vain yksi teema monien muiden joukossa. Se on vain yksi näkökulma. Mutta siellä on monia muitakin näkökulmia. Eli siellä on se mun oma kehollisuus. Mulla on itsellä oikea käsi osittain halvaantunut, koska mä oon lapsena ollut tuommoisessa liikenneonnettomuudessa, missä mun niska on murtunut. Ja silloin niin kun halvaantui tämä oikea käsi. Mutta ei se niin kun määritä
sitä koko mun näkökulmaa siinä runokirjassa. Se on niin kuin yksi osa sitä, miten mä valmistan vaatteita. Mä ompelen yhdellä terveellä kädellä ja yhdellä halvaantuneella kädellä. Ja sitten mä tanssin sillä tavalla, että mä sovellan samban perusliikkeitä omalle keholleni sopivaksi. Mä sovellan siellä intialaisen tanssin tunnilla kaikkea, mitä opettaja näyttää, koska mä en millään pysty tekemään asioita niin kuin kahdella kädellä samalla tavalla. Niin se semmoinen soveltaminen on niin kuin tuttua mulle, mutta se on kuitenkin vain yksi osa sitä mun tanssia. Ja oikeastaan se on varmaan aika, se ei ole edes se tärkein asia, kun mä tanssin. Tärkeintähän on se, että mun tanssissa on niin kuin henki mukana ja että se on musikaalista ja että se on synkassa musiikin kanssa, että se on mielenkiintoista se mun jalkojen rytmitys suhteessa siihen, mitä bateria soittaa. Se on niin kuin paljon suurempi osa mun tanssia kuin se, että mulla on 2 erilaista kättä. Se on vain yksi tavallaan juttu, joka kulkee siellä mukana. Mekot levittävät lakanan ompelimon lattialle. Keskellä on nukkujan kokoinen reikä. Nukkuja nolostelee sellaista reikää. Mekot kehuvat sitä. Ne ovat nähneet riekaleiksi kuluneita lakanoita roikkumassa kuivumassa kuivaushuoneiden naruilla ja tunteneet ompeluiloa. Niin mekot istuvat reiän reunalla katselemassa unia, mekkoja ja ihmisiä, sillä sellaista on mekkojen työ. Ne vaihtavat välillä paikkaa toistensa kanssa. Ne haistelevat lattiaa ja ilmaa. Ne työskentelevät hihat sidottuina tai vapaina, miten vain nukkujat haluavat. Ne leikkaavat, neulaavat ja ompelevat lakanoihin uusia öitä. Ja uusien reikien ilmestyessä ne ompelevat taas. Onko huumori poliittinen väline? Joo, hyvä kysymys. Kiitos. Se on, siis mä huomaan yleensä vasta sitten, kun mä oon mun omiin runoihin saanut vähän etäisyyttä, että siellä on tosi vahva humoristinen vire siellä runossa. Ja sitten kun mä saan sen sinne, niin yleensä silloin runo on valmis. Että mä saatan kirjoittaa, yleensä runon kirjoittaminen alkaa sillä, että mä oon hirveän tuohtunut jostain asiasta ja mä kirjoitan niin kuin vihaisen tunteen vallassa, koska mä oon kohdannut jonkun vääryyden tai mä oon huomannut jonkun asian, joka ottaa mua niin paljon päähän, että mun täytyy kirjoittaa siitä runo. Ja siitä tulee siitä runosta saarnaava ja sieltä paistaa se tuohtumus niin kovasti läpi, että se on raskas lukijalle. Ja sitten kun sinne saa mukaan sen huumorin, niin siitä tulee paljon luettavampi, siitä tulee lempeämpi ja siitä tulee niin kuin helpompi vastaanottaa lukijalle. Ja siitä tulee paljon kestävämpi. Se kestää aikaa paremmin se runo, kun sinne laittaa sen huumorin mukaan, mutta sitten huumori on tärkeää mulle myös niin kuin esiintyvän tanssijan työssä, koska mä työskentelen tanssivana klounina Marja Repokankaan kanssa. Me perustettiin 2023 tämmöinen klouniduo, Ellen ja Esteri tanssivat klounit. Ja siis klouneriahan se on niin kuin, siinä mennään niin kuin hyvän maun ja huumorin semmoisella veteen piirretyllä viivalla. Että klouneriallahan voi ottaa kantaa todella rankkoihinkin asioihin, mutta se pitää tehdä
sille, että ihmisiä edelleen naurattaa ja että se ei loukkaa ketään tietenkään. Se ei saa, mutta silti, että se ravistelee vähän ja herättelee ihmisiä. Ja se on niin kuin, se on mielenkiintoista. Ei aina ihan helppoa, mutta hauskaa. Mutta siis poliittinen väline, niin kuin, niin huumori. Se on joku siinä, että asiat ei ole niin mustavalkoisia, niin siihen semmoisessa työstämisessä huumori auttaa. Mutta sitten tulee asioita myös, niin kuin sitä huomaa joskus kirjoittavansa asioista, joista ei voi tehdä huumoria. Tai joille ei vaan yksinkertaisesti voi nauraa. Ja sekin pitää osata niin kuin huomata, että missä se kohta on. Tein sinut feministisestä teepaidasta, jonka pintaan painoin auton renkaan jäljet. Puin sinut lapsen päähän, ettei hän koskaan lakkaisi olemasta rohkea. Minä kastan sinut rohkeaksi kaikella sillä, mitä trikoo voi iholta imeä. Keksi itse omat pelkosi. Hän keskittyi piirtämään pehmeitä, kovia ja reunojen ylimeneviä vastauksia uusi aktivistin pipo päässään. Ehkä hän sopii sinulle. Mistä kirjoitat usein? Tällä hetkellä. Tällä hetkellä? No tällä hetkellä työstän sitä tanssian kirjaa, joka ilmestyy myöhemmin tänä keväänä. Ja olen tosiaan koonnut sinne tanssiaiheisia runoja. Et siinä on painotus voimakkaammin tanssiin kuin tässä ompelijan kirjassa. Niin mä niin kuin muokkaan niitä mun blogissa olleita tanssirunoja. Mä työstän niitä. Joskus se runo saattaa niin kuin muuttua ihan kokonaan siitä, millainen se oli siellä blogissa. Ja se muuttuu niin kuin siihen uuteen kontekstiinsa sopivaksi, eli siihen kirjaan sopivaksi runoksi. Mutta mä muistelen niitä mun tanssimiskokemuksia Tokiossa, Lontoossa, Joensuussa, mitä tanssimiskokemuksia mulla on täältä Turusta, ja mä työstän niistä toimivaa kokonaisuutta. Sellaista työtä teen tällä hetkellä. Aika paljon sellaista editointia, mutta samalla myös ihan uuden kirjoittamista, koska joskus vaan huomaa, että runo sellaisena kuin se on ollut tähän mennessä, niin se ei toimi siinä kohdassa, mihin mä oon asettanut sen siellä kokoelmassa. Että sille pitää ehkä tehdä uusi loppu tai sille pitää tehdä uusi alku. Mikä teet, kun haluat rentoutua? Rentoutua? Joo. No mä tanssin vapaa-ajallani myös, että mä menen sinne sambakoululle ja siellä siis se on ihan mahtava se sambalajina, kun se on niin kovaa. Se on se on tavallaan niin kuin hirveän hauskaa ja sillä tavalla rentouttavaa, mutta se on myös niin kuin fyysisesti tosi rankkaa. Ja mä tykkään siitä, että mä joudun niin kuin vetämään siellä itseni ihan piippuun siellä sunnuntai-tunnilla, kun me tanssitaan Paterian tahdissa. Mutta sitten mä tykkään siitä intialaisesta tanssista tällä hetkellä sen takia, että se on niin haastavaa mulle niin kun oppia tekemään käsillä ja jaloilla täysin eri asioita nopeasti. Mun on erittäin haastavaa oppia koreografia. Mä oon erinomainen improvisoija nykyään jo sambassa, mutta mulla on vaikea oppia koreografiaa, jonka joku toinen opettaa mulle. Ja se on niin kuin aivotyötä. Mä menen sinne intialaisen tanssin tunnille tekemään aivotyötä nimenomaan. Ja sit mun pitäisi harjoitella enemmän kotona, jotta mä niin kuin oppisin ne muutamat nopeat liikkeet, mitä siinä yhdessä koreografiassa on.
Sitten mä juoksen. Se on mulle todella rakas harrastus tällä hetkellä. Juokseminenhan on niin kuin aika sellaista monotonista ja siinä ei tarvi ajatella hirveän paljon. Mutta mä nautin juoksemisessa siitä, että mä saan olla ulkona, raittiissa ilmassa, että mä saan niin kuin liikkua eri ympäristöissä. Monesti illalla, kun aurinko laskee, on todella kaunista, vaikka jossain pellolla on joku sumu ja olla niin kuin siinä ympäristössä, kun siellä ei liiku ketään muuta, niin se on tosi ihanaa. Mikä paikka Turussa antaa sinulle inspiraatioita? Esimerkiksi Turussa. No ne tanssisalit. Tanssisalit? Joo, tanssisaleissa oleminen inspiroi mua hirveästi. Se, mitä ihmiset tekee, sanoo, miten ne opettaa, millaista musiikkia ne on valinnut tekniikkatunnille. Se kaikki inspiroi mua tosi paljon. Se, miten ihmiset kommunikoi tanssitunnilla, miten uusi ihminen otetaan vastaan jossakin yhteisössä, niin se on mun mielestä äärimmäisen kiinnostavaa. Niin kuin nähdä siinä pieniä sävyjä, havaita pieniä asioita, katseita, liikkeitä, puhumisen tapoja. Semmosista mä teen yleensä muistiinpanoja sitten tanssitunnin jälkeen, kun mä haluan kirjoittaa jotain uutta runoa. Muistatko ensimmäisen naapurustosi? Sen paikan, jossa olen asunut. Joo, mulla on ensimmäiset muistot Mellunmäestä, Helsingistä, varhaisimmat lapsuusmuistot siitä pihasta, jossa me ollaan asuttu kerrostaloyhtiön pihasta. Ja meidän kerrostalo on siitä, mistä mulla on niin kuin ne varhaisimmat muistot, niin meidän ikkunasta näkyi mun päiväkoti. Ja sitten kun katsoi toiseen suuntaan, niin näkyy kallio, bussipysäkki ja sitten se kerrostalo oli korkealla kalliolla ja sitten sieltä näki melkein, ei nyt Helsingin keskustaan saakka, mutta tosi pitkälle. Ja se Mellunmäkihän on ihan itäisimpiä lähiöitä Helsingissä. Sieltä mä oon kotoisin. Ja me asuttiin silleen aika 5-kerroksisen kerrostalon ylimmässä kerroksessa ja se oli kallion päällä. Sieltä näkyi kauas. Siellä oli muutamakin vesitorni, jotka pystyi näkemään meidän ikkunasta. Ja sitten kun katsoi siihen kolmanteen suuntaan, mihin meillä oli yksi ikkuna, niin siitä näkyi Ostarille. Ja se oli siis semmoinen 60-70-luvun matala ostari. Ja siellä mä oon käynyt ensimmäisillä pianotunneilla. Siellä Ostarin kellarissa. Ja ne oli tietenkin tosi tärkeitä. Siitä niin kuin musiikkiharrastuksesta tuli mulle tosi tärkeä. Mä oon käynyt siellä teoriatunneilla ja pianotunneilla siellä Ostarilla. Mulla on jotenkin hirveän lämpimät muistot siitä Ostarista. Vaikka mä en ole ikinä siellä niin kuin varsinaisesti notkunut nuorena siellä Ostarilla, vaan mä kävin siellä pianotunneilla. Ja sitten nykyään sitä ei enää ole. Sillä paikalla on uusia kerrostaloja. Tulee aina semmoinen surullinen olo, kun kävelee, vähän surumielinen olo, kun kävelee siitä ohi. Että tossa se oli se Ostari joskus. Mutta siis siinä oli ihanat metsät, siinä oli pururata. Mun isä kävi siellä juoksemassa, me käytiin siellä ulkoilemassa. Me kävin hiihtämässä siellä pururadalla. Ja varmaankin siellä metsässä mä oon ensimmäisen kerran kävellessä niin kuin tuntenut, että mun pitää kirjoittaa runoja. You have worked, as I know, with asylum seekers. Yes. Women. So with asylum seeker women. Or how do you voice this? Like turvapaikan hakija and naisen. So how could you voice that experience and what did it give you? No, joo, siis mä oon ollut tuossa
Turun Valkonauhan ylläpitämässä Kaikkien naisten talossa tosi monta vuotta käsityöaktivistina sillä, että mulla on ollut kerran viikossa siellä ryhmä. Ja siis ne tiistai-ryhmät on ollut ihan todella opettavaisia ja antoisia, koska siellä on niinku semmoinen todella touhukas, kiinnostunut, keskittynyt ja semmoinen niin kuin, monia eri kieliä soriseva tunnelma. Eli siellä puhutaan montaa eri kieltä ja sitten siellä tehdään niitä käsitöitä ja sitten ihmiset opettaa toinen toisiaan. Että joku saattaa olla hyvä vaikka leikkaamaan kankaasta sellaisia kappaleita, että niistä syntyy mekko ilman kaavoja. Sitten joku toinen saattaa olla todella hyvä esimerkiksi keksimään, että miten ne työvaiheet jäisi paremmin mieleen. Ja joku toinen voi olla tosi hyvä siinä, että miten vaikka yhdistetään värejä. Ja sitten sä oot opettajana siinä tavallaan niin kuin organisoimassa ja mahdollistamassa sitä kaikkea tekemistä, sitä kaikkea osaamista, mitä ihmisillä jo on. Ja sitten kun se kaikki pannaan yhteen, niin se on tosi antoisaa sekä ohjaajalle että osallistujille. Tietenkin me ollaan tehty siellä niitä seinävaatteita ja niistä on tullut tosi upeita ja ne voidaan laittaa esille, mutta sitten semmoinen projekti, mikä antoi mulle tosi paljon ja antoi myös osallistujille, oli se, kun me viime vuonna tehtiin kimonoita sinne keskukseen lahjoitetuista kankaista. Ja se, niin kuin, että aina kun jollekin naiselle valmistui oma henkilökohtainen kimono, niin se oli aina niin kuin ihana hetki nähdä, miten se laitettiin ensimmäisen kerran päälle ja kun se oli sopiva ja miten mukavalta se tuntui ja miten hyvältä se näytti, niin se oli tosi kivaa. Ja sitten tietenkin se on tosi antoisaa, että mitä tuollaisessa ryhmässä, jossa on eri puolilta maailmaa tulevia ihmisiä, niin että mistä siellä keskustellaan. Ja minkälaiset, niin kuin miten, kun ihmiset tuo erilaiset kokemuksensa siihen keskusteluun ja omat näkökulmansa, niin se on tosi rikasta ja se niin kuin laajentaa näkökulmaa elämään ja maailmaan. Mistä unelmoit tulevaisuudessa? No niin kuin ihan hirveän monenlaisista asioista, mutta jos ajatellaan niin kuin, että mitä mä haluaisin tehdä taiteilijana, mua kiinnostaisi edelleen tehdä yhteisötaidetta, sellaista, missä mä pääsisin käyttämään runon kirjoittamisen taitoja ja sitten tätä niin kuin tanssin tekemisen taitoa, niin niiden yhdistäminen, se olisi tosi kiinnostavaa. Sitten olisi ihana nähdä sellaisia uusia yhteisöjä Turussa, että esimerkiksi ikääntyvät taiteilijat ja aivan uransa alussa olevat taiteilijat pääsisivät työskentelemään keskenään. Sillä tavalla esimerkiksi, että ihmiset joutuisivat tulemaan pois sieltä omalta erikoisalueeltaan. Vaikka että ihmiset, jotka olisivat ikänsä maalannut tai tehnyt grafiikkaa, niin kirjoittaisikin runoja. Ja ne, jotka on aina tanssinut, niin tekisikin sarjakuvia. Ja ne, jotka on aina tehnyt sarjakuvia, niin alkaisikin ompelemaan. Ja sitten nämä kaikki laitettaisiin yhteen ja tehtäisiin jotain
minkä voisi näyttää ihmisille ja johon voisi kutsua mukaan erilaisia ihmisiä, jotka ei ole ollut aikaisemmin tämmöisen taiteen tekemisen kanssa tekemisissä. Mä haluan semmoisen keskuksen Turkuun, missä eri taiteenlajit kohtaa ruohonjuuritasolla ja eri ikäryhmät kohtaa. Olin todella iloinen, että olet täällä. Kiitos kutsusta. Kiitos paljon. And thank you for watching. Until next time, be tuned. See you.